Mitä hitaammin tulee, sen parempaa tippuu. En pidä tästä. Liian liiaista. Selvä se. Kettu. Kuvat virittää. Ja syötit sen minulle. He ovat suunnitelleet meidän perseen aamistamme pitkään. Konna, mitä sinä teet? Juoksen hirviöni edestä. Selvä, mutta tiedätkö, että kettu on kettu? Sitä minä en ansan. Tiennyt. Ja tiesus täällä kaalien alla. Sitten kettu pinkaisee paskalle, vetää esiin ja käskee suden. Sjoppa! Au! Kalle, vetää esiin. Jäpemies. Kiks! Etkö tiedä? Niin, ajattelin, jos sä olisitkin nakkunut ja kuumaa juustoa raiskannut. Ole. Hirvi! Vittu. En pidä tästä.